Aivolisäke on kehomme hormonitoimintojen komentokeskus. Se erittää useita erilaisia säätelyhormoneja. Näistä TSH, eli tyreotropiini, säätelee kilpirauhasen toimintaa. Aivolisäkkeen TSH-erityksen tärkeimpiä säätelijöitä ovat kilpirauhasen hormonit tyroksiini, eli T4, ja triodityroniini, eli T3. TSH kiihdyttää kilpirauhasen hormonien tuotantoa. Kun niiden pitoisuudet verenkierrossa lisääntyvät, aivolisäke vähentää TSH:n eritystä. Tätä sanotaan negatiiviseksi palautevaikutukseksi. Kilpirauhanen tuottaa siis kahta tärkeää hormonia, T4 ja T3. T4 on tavallaan verenkierrossa kiertävä hormonivarasto. Eri kudokset, kuten maksa, munuaiset ja aivot, muuntavat T4:stä aktiivista T3-hormonia. T3-hormonin määränpää on solujen sisällä oleva tuma. Tumassa se telakoituu kilpirauhashormonin reseptoriin. Näin T3-hormoni vaikuttaa kehomme jokaiseen soluun, ohjaten solujen aineenvaihduntaa ja siten koko elimistömme toimintoja. Joskus kaikki ei toimi niin kuin pitäisi. Joskus kilpirauhanen ei tuota riittävästi hormoneja, vaikka aivolisäkkeen tuottama TSH-hormoni kuinka käskisi. Tällaista tilannetta sanotaan kilpirauhasen vajaatoiminnaksi. Joskus kilpirauhanen voi mennä ylikierroksille eikä lakkaa tuottamasta hormoneja. Aivolisäke huomaa tämän ja lopettaa TSH-hormonin tuotannon. Kilpirauhanen kuitenkin jatkaa tästä huolimatta hormonituotantoaan. Tällaista tilannetta sanotaan kilpirauhasen liikatoiminnaksi. Kilpirauhasen toimintahäiriöt saadaan lähes aina hallintaan lääkehoidon avulla. Toimintahäiriöt kehittyvät ajan myötä vähitellen, ja tämän vuoksi myös lääkehoitojen vaikutus ilmenee hitaasti vasta useampien viikkojen kuluessa. Kilpirauhasen liikatoimintaa hoidetaan karbimatsolilääkkeellä. Joissain tilanteissa kilpirauhanen voidaan myös joutua poistamaan leikkauksella tai sammuttamaan sen toiminta radiojodilla. Kilpirauhasen vajaatoiminnan hoidossa käytetään pääsääntöisesti tyroksiinia, eli T4-hormonia. Joskus harvoin tarvitaan myös T3-hormonia. Lääkehoito jatkaa viestintää aivolisäkkeen TSH-tuotannon kanssa samaan tapaan kuin kilpirauhasen oma hormonituotanto tekisi.